Sen niellä ja näöllä ei ole mitään merkitystä, kunhan on hyvän näköinen ja omistaa hyvät vitat. Ota yhteyttä, kerron lisää. Paras on ainoista kyllin hyvää. Viidaksia joskus lääkkeekseen. Perspillua Olaville. Perspillua Olaville. Viidaksia joskus lääkkeekseen. Naisen niellä ja näöllä ei ole mitään merkitystä. Riittäsi voisivat olla appelsiinin kokoiset. Ota yhteyttä, kerron lisää. Paras on ainoasta kyllin hyvää. Viidaksia joskus lääkkeekseen. Perspillua Olaville. Perspillua Olaville. Viidaksia joskus lääkkeekseen. Harrastukseni on maalaus, podaus käsipainoilla, saunominen ja suihkussa käyminen. Tarkoitus on asua yhdessä omakotitalossa. Vapaamuurari aatte ja puutarha töiden merkeissä. Sen niellä ja näöllä ei ole mitään merkitystä, kunhan on hyvän näköinen ja omistaa hyvät